Moi kaikki! Olen Rose ja olen Suomessa asunut Suomessa jo 2 vuotta ja 3 kuukautta. Joo, asunut Suomessa jo 2 vuotta ja 3 kuukautta, mutta en puhu vielä sujuvasti. Mutta harjoittelen joka päivä ja puhun suomeksi joka päivä. Yritän joka päivä. Siksi mulla on tämän sivu Pikkuhiljaa with Rose. Se auttaa minua, koska mä voin harjoitella joka päivä ja sitten mä voin muistaa paljon sanaa. Ja mun kieli on harjoittelu myös. Mun aivot on harjoittelu. Ja muuten tässä videossa haluaisin kertoa sinulle tai haluaisin jakaa sinulle, että tänään opin uuden sanan ja opin samalla uusi frasi tai uusi ilmaus. Sen funny expression suomeksi tai hauska ilmaus suomessa. En ole varma, jos on totta, mutta mä opin tämän sanan jultakulta töissä, koska tänään oli töissä ja mulla oli hyvä keskustelu jultakulta ja iltapäivän jälkeen mä kysyin häneltä, oliko hyvä ruoka? Ja hän sanoi minulle, joo, oli hyvä ja nyt lappamato on ruokittu. Ja sitten mä en ymmärrä. mä kysyin häneltä, lappamato, mikä se tarkoittaa? Mikä lappamato on? Mä tiedän matto on worm englanniksi. Se tarkoittaa worm suomeksi, matto. Mutta lappamato, mä en tiedä mikä se tarkoittaa. Ja sitten hän selitti minulle, että lappamato on vatsassa. Ja sitten hän sanoi, että jos hän on kyyläinen tai hän on tyytyväinen, vatsa on täynnä. Ja sitten lappamato on tyytyväinen myös. Ja mä en ymmärrä. Mä ymmärsin, että se tarkoittaa, että jos sinä on syönyt hyvin ja sitten ruoka menee vatsaan ja sitten kun ruoka on vatsassa ja sitten the minerals and the nutrients menee keholle. Ja, mutta hän sanoi, ei, se tarkoittaa, että vatsassa lappamato, ja hän selitti, mutta mä en ymmärrä. Ja sitten mä tarkistan kantaja, ja lappamato tarkoittaa, että lappamato on tapeworm englanniksi. Ja sitten mä sanoin, mutta miksi lappamato? Onko sulla lappamato vatsassa? Ja hän nauraa minulle. Mutta nyt mä tarkistan taas. Mä kysyn, mä tarkistan ChatGPT:ssä. Ja ChatGPT sanoi, että lappamato on ruokittu is a funny expression in Finnish. Se tarkoittaa, että after eating and you are already full and you cannot eat anymore or you are satisfied already, or you can say in English, okay, enough of the food, I'm already full. So in Finnish, the funny expression you can say, nyt lappamato on ruokittu. Yeah, it's not common nowadays, but it's a funny expression used as a joke by
the old people or not so young people, so they're using it to say or express that they are already full. So si oli hauska ja oli hyvä minulle, koska opin tämän ilmaus suomeksi. Ja toivottavasti, että mä muistan tämän ilmaus tai tämän fraasi. If I'm full, mä voin sanoa, nyt lappamato on ruokittu. On se hyvä fraasi. Olen asunut Suomessa vain 2 vuotta ja mä en tiedä, jos se on ok kautan tämä fraasi tai tämä ilmaus. If you know this phrase or this expression, kindly comment down below. And thank you so much for watching. Have a good day, everyone. Bye-bye.